Ja tämä tiivistelmä käsittelee toisen maailmansodan sotatapahtumia hyvin lyhyesti ja tiiviisti. Eli ensinnäkin katsotaan toisen maailmansodan osapuolet. Puhutaan niin sanotusta akselivalloista, eli Saksa ja Italia, Japani sitten tuolta Aasian puolelta. Ja liitetään nyt Suomi näistä Saksan liittolaisista tähän, että kaikille käy selväksi, että Suomi taisteli täällä akselivaltojen puolella. Näitä olisi muitakin, vaikka Unkaria, Slovakia mainittakseni, mutta jätetään nämä tähän. Sitten liittoutuneista tärkeimmät on Englanti tai Iso-Britannia, Ranska, Neuvostoliitto ja sitten myöhemmässä vaiheessa Yhdysvallat. Jaottelu menee sillä tavalla, että alkuvaiheessa liittoutuneet oli nämä Englanti ja Ranska. Ja sitten Neuvostoliitto liittyi näihin, kun Saksa hyökkäsi sinne. Ja sitten myöhemmässä vaiheessa Yhdysvallat, kun Japani hyökkäsi Yhdysvaltain kimppuun ja Saksa julisti samalla sodan Yhdysvalloille. Englanti, Ranska ja USA tunnetaan yhteisnimellä länsiliittoutuneet, ja sitten kun Neuvostoliitto liitetään siihen, niin sitten tulee liittoutuneet. No, hyvin tiiviisti, jos käydään tämän sodan kulku vuosittain vuosina 1939-45. Vuonna 1939 ensinnäkin Saksa kukistaa Puolan. Ja sitähän se sota oikeastaan alkaa. Ja sitten käydään myöskin talvisota. Tietysti Saksan hyökättyä ja kukistettua Puolan, niin myöskin Englanti ja Ranska julisti sodan Saksalle, ja se maailmasta oikeastaan alkaa siitä. Mutta tämä Puolan sota päättyy hyvin nopeasti Puolan tappioon, ja Neuvostoliitto ja Saksa jakaa Puolan, ja sitten Neuvostoliitto hyökkää Suomeen vuonna 1939 ja alkaa talvisota. Ennen talvisotaa Japani kärsii tappion Neuvostoliittoa vastaan. Se on aloittanut sodan Kiinassa jo aikaisemmin, 1937, ja siellä sitten laajentanut alueitaan. Siellä sitten osa armeijasta haluaa hyökätä myöskin Neuvostoliiton kimppuun. Hän on sitä mieltä, että Neuvostoliitto on kaukoidässä niin heikko. Ja jonkun verran menestystä aluksi tuleekin, mutta sitten Neuvostoliitto lähettää lisäjoukkoja paikalle, ja kenraali Zhukovin johdolla Japani kärsii murskatappion ja saa siitä semmoisen opetuksen, että ei sitten myöhemmin hyökkää Neuvostoliiton kimppuun, vaikka Hitler kovasti sitä toivookin, vaan Japani hyökkää tosiaan Yhdysvaltojen kimppuun ilmoittamatta siitä sitten Hitlerille tai Saksalle. Kiinassa sen sijaan Japani menestyy tässä vaiheessa oikein hyvin. 1940 Saksa on voittoisa Länsi-Euroopassa. Se vallottaa Tanskan ja Norjan ja Hollannin ja Belgian ja kukistaa perivihollisessa Ranskan. Ja odottaa, että Englantikin antautus, Englannin armeija lyödään Euroopan maaperältä tai Mannermaalta tuonne saarelle. Mutta tätä ei kuitenkaan tapahdu. Englanti kestää. Käydään niin sanottu taistelu Britanniasta, Battle of Britain, jossa Saksan ilmavoimat eli Luftwaffe yrittää pommituskampanjalla kukistaa tai niin kuin demoralisoida Englannin niin, että se antautus. Alun perin tarkoituksena oli lamauttaa Englannin ilmavoimat ja sitten laivastoa myöskin, että saksalaiset voisivat tehdä maihin nousun sinne Brittein saarille, mutta kun tässä ei onnistuta, niin se muuttuu sitten kaupunkien pommittamiseksi. No sitten 41. Italia on aloittanut sodan Pohjois-Afrikassa. Se Italia sotii siellä englantilaisten joukkojen kanssa ja ottaa kuononsa hyvin pahasti silloin 40-41, ja Saksa joutuu lähettämään sinne apujoukkoja ja sitten sota siellä Pohjois-Afrikassa aaltoilee suuntaan ja toiseen. Välillä tämä akselivallat on voitolla ja välillä sitten liittoutuneet. Kuitenkin olennaisinta on Euroopassa se, että Saksa hyökkää Neuvostoliiton kimppuun kesäkuussa 1941, eli alkaa niin sanottu operaatio Barbarossa, ja tässähän sitten Suomikin on mukana, eli meillä puhutaan jatkosodasta tämän talvisodan jälkeen. Vuoden 41 lopussa nähdään myöskin Pearl Harborin isku, eli Japani hyökkää Yhdysvaltain kimppuun. Yhdysvaltain ja Japanin välit on viilenneet tässä
tässä pikkuhiljaa sen Kiinan sodan takia. Yhdysvallat pelkää, että Japani haastaa sen Yhdysvaltain herruuden tuolla Tyynellä merellä, niin kuin tietysti sitten tapahtuukin. Ja sitten Japani päättää tämmöisellä yllätyshyökkäyksellä tuhota Yhdysvaltain Tyynemeren laivaston tukikohan täällä Pearl Harborissa ja samalla upottaa lentotukialukset, jotka on tämmöinen uusi alustyyppi tässä sodassa. Se isku epäonnistuu. Ensinnäkään ne tukialukset ei ole, lentotukialukset ei ole siellä Pearl Harborin satamassa silloin, kun japanilaiset sinne hyökkää, eli niitä ei saada upotettua. Ja lisäksi, koska ne lentotukialukset ei ole siellä, japanilaiset ei uskalla hyökätä uudestaan sinne ja tuhota sitten niitä satamalaitteita ja niitä valtavia varastoja, jotka siellä Pearl Harborissa on. Ja käytännössä tämä tarkoittaa sitten sitä, että Japani vaan niin kuin saa Yhdysvallat mukaan siihen sotaan, mutta ei niin kuin pysty aiheuttamaan sille tämmöistä vakavaa vahinkoa ja käytännössä aiheuttaa sitten oman tappionsa, jossa tosin menee vielä se melkein 4 vuotta ennen kuin Japani sitten loppujen lopuksi joutuu antautumaan. No, 1942 on vielä akselivalloille oikein edullinen. Saksa etenee Neuvostoliitossa aina Kaukasusvuorille saakka. Ja vastaavasti sitten Japani etenee Kauko-idässä, se on voittoisa siellä Kiinassa. On hyökännyt jo aikaisemmin Iso-Britannian ja Ranskan siirtomaihin ja nyt sitten myöskin Yhdysvaltain kimppuun ja etenee kohti Australiaa. 43 sitten on tappioiden vuosi. Ensin vuosi alkaa oikeastaan tuolla Saksan tappiolla Stalingradissa. Siellä nähdään toisen maailmansodan käännekohta. Se Stalingradin taistelu alkoi jo vuoden 42 puolella ja siellä sitten Saksa ja Neuvostoliiton armeijat ottaa mittaa toisistaan ja pitkä taistelu päättyy loppujen lopuksi Neuvostoliiton voittoon. Tämän jälkeen Saksa ei pysty enää sitten etenemään suuressa mittakaavassa siellä Neuvostoliitossa. Samaten Saksa häviää tämmöisen kuuluisan El Alamainin toisen taistelun. Ja sitten se ajaa niin kuin taas siellä rintaman liikkeelle. Saksa on ollut hyvin lähellä Egyptiä ja Suetsin kanavaa, mutta nyt se joutuu sitten vetäytymään. Ja sitten vielä samaan syssyyn Yhdysvallat liittyy mukaan sotaan siellä Euroopassa, tai oikeastaan itse asiassa Pohjois-Afrikassa nousee maihin. Ja nyt sitten nämä Saksan joukot siellä Afrikassa joutuu sotimaan kahteen suuntaan, toiselta sinne länteen amerikkalaisia vastaan ja toiselta itään Egyptin suuntaan sitten näitä englantilaisia vastaan. Ja Tyynellä merellä Japani häviää pari isoa meritaistelua ja sitten tämmöisen taistelun semmoista Guadalcanalin saaresta, eli tämmöisen Guadalcanalin taistelun, jossa sen eteneminen kohti Australiaa pysäytetään ja sitten näissä meritaisteluissa se menettää nimenomaan niitä lentotukialuksia, jotka on sen merisodan käynnin kannalta kaikkein tärkeimpiä ja nyt sitten Japanikin joutuu vetäytyä. Tämä 43 on niinku tämmöinen käännekohta siinä sodassa. No 44 sitten Saksa vetäytyy Neuvostoliitossa ja Länsi-Euroopassa. Länsi-Euroopassa nähdään jo edellisen vuoden puolella on tapahtunut maihin nousu Italiaan. Eli heti kun Saksa on lyöty sieltä Pohjois-Afrikasta, niin sitten heti kohta liittoutuneet tulee perässä sitten Italian puolelle ja Italia irtoaa sodasta ja Mussolini syöstää vallasta. Sitten kesäkuussa 44, tai niin Italiassa käydään taisteluita, mutta ne ei sitten johda niin kuin ratkaisevaan lopputulokseen. Liittoutuneet joutuu toteamaan, että sitä Italian kautta niin kuin Saksaa ei nujerta. Ja nyt sitten kesäkuussa 44 nähdään maihinnousuoperaatio tuonne Normandiaan, eli Normandian maihinnousu. Ja siellä käydään ankaria taisteluita ja sitten pitkällisten taisteluiden jälkeen loppujen lopuksi saksalaiset lähtee vetäytymään ja luovuttaa Ranskan ja vetäytyvät niin kuin omille rajoilleen. Ja sitten taas Neuvostoliitossa jonkin aikaa tämän Normandian maihinnousun jälkeen nähdään tämmöinen operaatio Bagration, jossa saksalaiset kärsii murskaavan tappion, menettää ison osan koko armeijastaan siellä Neuvostoliitossa. Ja nyt sitten Saksa joutuu vetäytymään yhä kiihtyvällä vauhdilla kohti omia rajojaan myöskin siellä idässä. Tyynellä valtamerellä homma jatkuu samalla lailla. Japani vetäytyy, amerikkalaiset suorittaa tämmöisiä maihinnousuoperaatioita, eli ne vallottaa semmoisia määrättyjä saaria, joille he saa rakennettua lentotukikohtia, ja niiltä sitten voi ruveta pommittamaan Japania, Japanin pääsaaria, ja hallitaan sitten merta
tietysti näillä lentokoneilla. Suomi tekee rauhan Neuvostoliiton kanssa Normandian maihinnousun jälkeen, mutta hieman ennen sitä operaatio Bagrationia, niin neuvostoliittolaiset hyökkää Suomeen vastaan. Tarkoituksena on saada Suomi irtautua sodasta ja sitten samalla myöskin saa miehitettyä Suomi. Niukin naukin suomalaiset saa torjuttua sen hyökkäyksen. Eli Suomea ei miehitetä, mutta Suomi joutuu tekemään rauhan Neuvostoliiton kanssa ja vaihtamaan puolta, eli kääntymään sitten Saksaa vastaan. Muutkin Saksan liittolaiset tässä vaiheessa alkaa niin kuin yksitellen irtoamaan siitä liittolaisuudesta. Italia on tosiaan tehnyt sen jo aikaisemmin, nyt sitten myöskin Unkari, Romania ja muutamat muut. 45 sitten nähdään vielä viimeiset taistelut, etenkin Berliinissä käydään ankaria taisteluita. Hitler ei suostu lähtemään mihinkään sieltä Berliinistä, hän ilmoittaa, että hän kaatuu sinne Berliinin johtajajoukkojaan ja sitten komentobunkkerissa tappaa itsensä myrkyllä ja ampumalla. Tämän jälkeen sitten Saksa antautuu toukokuussa ja sota loppuu Euroopassa siihen toukokuun alkuun. Tyynellämerellä se sota vielä jatkuu ja amerikkalaiset käy ankaria taisteluita niitä japanilaisia vastaan, samaten englantilaiset. Sota loppuu siihen, kun Japaniin pudotetaan kaksi atomipommia. Amerikkalaiset on kehittänyt tämmöisen uuden tyyppisen aseen ja yhdellä pommilla saadaan aikaan samanlainen tuhovoima kuin sadoilla lentokoneilla on aikaisemmin saatu. Ja nyt Hiroshimaan ja Nagasakiin puotetaan pommit ja sen jälkeen Japani antautuu muutaman päivän tämän jälkeen. Ja nyt sitten toinen maailmansota päättyy, tai ainakin virallisesti. No jos sitten mietitään, että minkä takia ne Saksa ja Japani menesty aluksi niin hyvin, että sinne vuoteen 1942 asti sinne loppupuolelle saakka, niin näytti siltä, että niitä ei pystytä pysäyttämään tai ehkä paremminkin niin, että se oli täysin mahdollista, että nämä olisi voittanut toisen maailmansodan. No ensinnäkin, kun nämä molemmat valtiot oli niin kuin ottanut sen sodan osaksi omaa politiikkaansa, niin ne oli valmistautunut käyttämään sitten armeijansa. Ne oli varustanut se armeija aiemmin kuin muut, niillä oli se armeija valmiina. Esimerkiksi Yhdysvalloilla kestää niin pitkään päästä sinne Pohjois-Afrikkaan yksinkertaisesti siitä syystä, että ei niillä ole joukkoja, ei ole koulutettuja miehiä, ei ole kalustoa, ei ole oikein mitään muutakaan. Japani nähdään suurempana uhkana, niin sinne tarvitaan ne vähät voimavarat, mitä heillä niin kuin valmiina on, ja sitten vasta silloin 42-43 voidaan ruveta niin kuin toimia sinne Euroopan suuntaan. Ja lisäksi ne Japani ja Saksa on erittäin taitavia käyttää sitä kalustossa. Etenkin saksalaiset niin hämmästyttää koko maailman kerran toisensa jälkeen vuosina 1939-1941, miten taitavasti ne sitä armeijansa käyttää. Myös japanilaiset, joita etenkin amerikkalaisissa elokuvissa tai amerikkalaisessa niin kuin viihdeteollisuudessa vähän niin kuin halveksitaan ja pidetään semmoisena suurin piirtein puoliapinoina, niin tosiasiassa oli äärettömän kovia sotilaita ja oli äärettömän taitavia. Ja esimerkiksi Japanin laivaston lentäjät pyyhki moneen kertaan lattia näillä amerikkalaisilla lentäjillä, joista on tehty elokuvissa suuria sankareita. Mutta sitten samaten voidaan kysyä, että no miksi liittoutuneet voitti sen toisen maailmansodan, niin yksinkertainen selitys on, että enemmän resursseja. Niillä on enemmän miehiä, enemmän raaka-aineita, enemmän öljyä, enemmän tehtaita, enemmän rahaa, enemmän kaikkea. Ne pystyy lyömään Japanin ja Saksan, sanotaan, että raakavoima lyö sen taidon. Niillä on isommat armeijat, niillä on modernit armeijat. Siinä missä esimerkiksi Saksan armeija vielä 45, iso osa siitä kulkee hevosvetoisella kalustolla, niin amerikkalaiset ajelee autolla heti sodan alusta lähtien joka paikkaan, ei niillä ole enää hevosia käytössä. Ja Amerikan teollisuus pystyy varustamaan myöskin liittolaiset, eli Englannin ja Ranskan ja Neuvostoliiton armeijan näillä autoilla. Tosin ei koko Neuvostoliiton armeija, Neuvostoliittokin käyttää paljon vielä hevosvetoista kalustoa, mutta tärkeimmät osat.
Japani ja Saksa yliarvioi voimansa. Saksan hyökkäys Neuvostoliitto on näin niin kuin jälkikäteen ajateltuna ehdottomasti virhe. Että heillä ei ollut minkäänlaista käsitystä siitä, että kuinka valtavat voimat niillä, sillä Neuvostoliitolla niin kuin loppujen lopuksi oli. Ja tietyllä tavalla he pani niin kuin kaiken yhden kortin varaan. Että se tavoite oli siinä, että se silloin ensimmäisenä kesänä sortuu koko systeemi. Ja kun näin ei tapahtunut, niin sitten saksalaiset olikin liemessä, että sitten ne ei pystynytkään niin kuin voittamaan enää sitä taistelua Neuvostoliittoa vastaan. Sama juttu japanilaisilla, eli se, että he taisteli niin kuin tai haasto Yhdysvallat ja vielä niin epäonnistuneesti, että ne ei onnistunut siinä Pearl Harborin iskussa, niin tämä sitten aiheutti sen, että niin molempien voimat niin kuin loppu kesken. Etenkään Japani ei ollut varustautunut ja valmistautunut tämmöiseen pitkään sotaan, tämmöiseen kulutussotaan, vaan se oli oikeastaan niin kuin heti alusta lähtien selvää niin kuin japanilaisille itselleen, että niin kuin sota todennäköisesti tullaan häviämään, kun se Pearl Harborin isku epäonnistui. Mutta siitä huolimatta ne tappeli monta monituista vuotta. Näin. Mutta tämmöinen lyhyt tiivistelmä toisen maailmansodan sotatapahtumista.